valmis sulle työturvallisuuteen liittyvä arvotus. Ootko sä valmis? No en mä kyllä oikein ole. Mutta entä jos mä kysyn silti? Mulla olisi tässä 3 pisteen vihje, joka kuuluu näin. Tällä on valtava merkitys työssä onnistumisen kannalta. Se vaikuttaa muun muassa työturvallisuuteen, laatuun ja tehokkuuteen. Voisiko se olla työkokemus? No se voisi olla, mutta mä en hakenut sitä. Eli mennään 2 pisteen vihjeeseen, joka kuuluu. Jokainen pystyy arjen pienillä teoilla ja valinnoilla vaikuttamaan sen tasoon. Kyky tunnistaa riskejä? No ei ihan sekään, vaikka periaatteessa voisi olla. Mennään viimeiseen vihjeeseen. Sen tason laskeminen vaikuttaa tiedon käsittelyyn jo paljon ennen kuin huomaamme ensimmäisiäkään merkkejä sen laskemisesta. No mutta vireystila. No, hyvä Marjo. Vireystilahan se oli. Ja sillähän on ihan valtava merkitys työssä onnistumiselle. Ja itse asiassa tosi usein esimerkiksi työtapaturmien, erilaisten onnettomuuksien ja virheiden taustalla on just se, että vireystila on alkanut laskemaan. Ja häijyintä tässä on se, että kun se alkaa laskea, niin se alkaa vaikuttaa meidän tiedon käsittelyn tasoon jo paljon ennen kuin me tunnetaan itse ensimmäisiäkään väsymyksen merkkejä, esimerkiksi pilkitään tai haukotellaan. Ja mitä se meidän tiedonkäsittelylle tekee, niin me aletaan unohdella asioita. Sitten meidän on vaikea yhdistää eri asioita toisiinsa, meidän reaktioajat pitenee ja tämmöistä monenlaista. Ja on tosi helppo arkijärkisesti ymmärtää, että mitä se silloin meidän suorituskyvylle tekee. Mutta kaikkein parastahan tässä on se, että me kaikki pystytään itse vaikuttamaan siihen vireystilan tasoon. Ekana tulee mieleen tietysti ihan nukkuminen ja terveelliset elämäntavat ja tämmöinen, mutta myöskin sen työpäivän aikana meillä on paljon keinoja. Ja kaikkein yksinkertaisin keino on tietysti se, että me muistetaan tauottaa sitä työtä. Ja että me tauotetaan sitä työtä erityisesti silloin, kun me kaikkein vähiten ehdittäisiin niitä taukoja pitämään. Eli silloin, kun ollaan painettu tiiminä ehkä ylitöitä tai työkuormaa alla, niin haetaan se koko porukka kahville ja nauretaan ja puhutaan välillä ihan jostain muista asioista ja sitten mennään skarpimpina, mutta myöskin varmasti paljon tehokkaampina takaisin sinne työn ääreen. Ja nyt kun te olette siellä turvatuokiossa yhdessä koolla, niin mä voisinkin kysyä teiltä, että miten te voitte tiiminä ylläpitää vireystilaa työssä? Mitä voi kukin itse tehdä? Ja mitä ehkä odotatte sitten työnantajalta?